Tervehdys, hyvät ystävät. Mä oon Tere Sammallahti, kokoomuksen kansanedustaja ja tänään mä kuulutan teitä dronekeräystalkoisiin Ukrainan hyväksi. Finnish Friends ry on tehnyt pitkään ansiokasta työtä Ukrainan hyväksi täältä Suomesta käsin ja toki myös siellä Ukrainassa. Ja nyt he äh, launsaas tämmösen dronekeräyskampanjan ja mä haluan olla auttamassa heitä siinä, koska mulla ei aika enää riitä järjestää omia keräystapahtumia. Tällä kertaa tärkeimpänä keräyskohteena on Mavikin 3T-droneet, joissa on lämpökamera ja erityisesti tämä lämpökamera auttaa löytämään haavoittuneita taistelukentältä tai vaikkapa spottaamaan sieltä miinoja. Helpoin tapa lahjoittaa on laittaa rahaa mobiilepeillä numeroon 32099 ja loput lahjoitustavat löytyy tästä tai videon tietokentästä. Joten ei muuta kuin Sankoin joukkoon lahjoittamaan, Ukraina tarvitsee meidän apua kovasti. Ja jotta ei jäisi siitä kiinni, niin mä haluan vielä alleviivata, että Finnish Friends RY on puoluepoliittisesti sitoutumaton järjestö, joten ei tehdä tästä puoluepoliittista kiistaa, jätetään ruiskukat ja ruusut naulakkoon ja tehdään tämä kampanja ilman niitä vääntöjä. Mä haluan kiittää erityisesti Finnish Friends rytä ja sen kanssa yhteistyössä, yhteistyötä tekeviä kansalaisjärjestöjä, jotka antaa aikaansa ja vaivansa Ukrainan auttamiseksi. Ja tietysti mä haluan kiittää teitä, hyvät kansalaiset ja rakkaat ystävät, siitä, että käytätte Ukrainan hyväksi kovalla työllä ansaitsemianne euroja. Mutta sen pidemmittä puheitta ei unohdeta Ukrainaa. Toivottavasti teillä lompakonnöörit aukeaa, jotta saadaan ukrainalaisille taistelijoille lisää apua. Nämä dronet on painonsa arvoisia kullassa taistelukentällä, joten toivottavasti saadaan hyvä potti kasaan. Palataan asialle. Se on moro.